Olis asennushommia taas luvassa. Jos menen kattoo mitä tuolla on seuraavaksi. No niin. Elikkä täällä oli pari noin 1,5 metristä AN10-letkua. Sitten on tämä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 10 rivinen jäähdyti. Sitten on tää adapteri tuonne öljynsuodattimen alle. Sitten on vähän kiinnikkeitä ja täällä on nuo öljynsuodattimen adapterit. Tää on varmaan joku pidike noille letkuille. Ja sitten on pulttia ja muttereita. Joo, mutta eiköhän lähetä asentelemaan. Tää pitää tosiaan sitä olla justi oikein kokoinen. Tässä näkyy tää mun suodatin ja tässä on tän adapterin tiivistenne. Justiin saman kokoinen. Eli tämä nyt menee heittämällä. Laitetaan se nyt seuraavaksi. Kannattaa tosiaan kiristää sitten nämä kaikki täältä valmiiksi ja yritettyä tiivistettyä sitä ennen kuin sitä alkaa asentamaan. Tämä oli 22 ja 27 nuo koot. Joo, laitan tämän kiinni seuraavaksi. Tässä tosiaan on termostaatti. Sitten tässä on tuo paikka vaikka öljyn paineelle tai öljyn lämmölle. Niin. Tässä on tosiaan vain yksi paikka. Tänne tuli mukana pari adapteria, niin toinen näistä sopi tonne heittämällä. Tosiaan tän pitää laittaa eka tuon ja sitten tällä ruutassa kiinni. Se mä laitan siihen 2 kättä, niin pitää opettaa kuvaus nyt vähäksi aikaa. No niin, se on siellä. Ja sekin oli tosiaan 2,7 hylsillä. Sitten vaan suoritin paikalle. Mä en jaksanut vaihtaa öljyä, kun mä oon vaihtanut justiin 3000 kilsaa asti, niin en näe nyt järkeväksi vaihtaa, mutta pitää mun kuitenkin lisätä vähän. Joka tapauksessa, kun tähän tulee nyt lisää öljytilavuutta. No niin, nyt sai asetettua tämä, eli se meni näin nyt tänne. Ei ole ihan optimaalisesti, mutta on se tossa ihan tarpeeksi hyvin kumminkin. Ja tosiaan ne letkut nyt menee täällä ja... Oho! Nyt tuli pieni tommonen taitoskohta näköjään. Täällä menee ja mä tänne ne ruosin kiinni. Mitä semmoista. Tässä on nyt alkuun vaan nippusiteillä kiinni. Tai ei tää kyllä mihinkään täältä heilu, vaikka se on ne jää nippusteilla vaan, mutta... Kyllähän siellä pysyy. Nythän tänne voisi laittaa isomman suodattimenkin sitten. Tuonne mahtus isommalla halkasijalla oleva suodatin.
Elikkä se mikä näissä puntoissa on se vanhan mallin, niin MK1 puntos on semmonen iso suoritin, niin nyt se mahtuu tänne sitten. Mutta joo, se olisi siinä. Sitten vaan pitäisi puskuri laittaa ja sun muuta. Tuolla näkyykin tuo vanha, mutta mä ajattelin pistää tähän talvipuskurin kiinni nyt suoraan. Ei tarvitse sitä sitten myöhemmin laittaa, kun puskuri joutuu muutenkin irrottaa tässä vaiheessa. Ja sitten on lisävalokki. Ei muuta kasaushommi. No nyt on puskuri kiinni ja sain tuonkin laitettua niin, että se ei vuoda. Mulla oli tässä yllättävä kova työmaa, niin kuin näkyy. Tää mennäis koko ajan vuotaa. Vaihan tänne tiivisteet ja kaikki, eikä auttanut. No loppujen lopuksi mä huomasin, että se vuotaa noitten välistä, kun tuolla on tommonen kuusiokolopaikka öljymittarille, öljyn paine tai öljyn lämpötila, niin se sieltä välistä vuoti. Ja se näytti, että se olisi vuotanut molemmista. Mutta semmoista. Mutta nyt se toimii ja kävin tuossa testiä jollakin on ja ei ainakaan vielä ole vuotanut. Mutta hyvä homma. Semmoista nyt. Tähän väliin ja tuolla näkyy tuo. Ja nyt tosiaan nää lisävalokit taas täällä. Ja mähän tein tohon ton uuden putkiston tänne. Tässä oli semmonen surkea patentti vaan, niin tein tämmösen vähän paremman näköisen PVC-putkista. Mutta joo, ei siinä nyt se enempää tällä kertaa. Nyt on se asennettu ja oli muuten yllättävän kova homma. Ja tuon kanssa nythän öljyjen pitäisi lämmitä nopeammin ja sitten pitäisi pysyä viileämpinä. Elikkä suomennettuna öljyn öljy pysyy parempana kauemmin. Ja mulla oli tästä ongelmaa, että moottori tahto kuumentua ihan älyttömästi, kun tuossa olisi pitänyt tämmönen olla jo ajat sitten, mutta en mä ole kerinyt asentamaan ja nythän mä sain tän vasta sitä asennettua, vaikka mä kesällä tosiaan tän tilasinkin jo, että pitäisi laittaa, mutta eihän sitä ehtinyt. Tässä oli semmoista ongelmaa, että kun tää moottori oli oikein kuuma, niin alkoi sensori pätkimään. Varsinkin, että tämä, mikä täällä on tämä kampiakseli aseotunnisti. Niin tuon kanssa mulla on ollut paljon ongelmia, koska se niinku ylikuumenee vaan itse tuo värkki. Mutta joo, eipä tässä nyt se enempää sitten. Pitää lähteä tästä kohta testiajolle ja varmistaa vielä, että tuo ei vuoda. Saa nähdä, että oliko tosta hyötyä. Tai ainakin vaikutti testiajolla, että moottori olisi käynyt viileämpänä, kun mä 20 kilsa lenkin tuossa kävin heittämässä jo. Ja tonne meni joku 0,5 litraa nyt lisää öljyä, kun vertaa mitä tässä oli ennen. Niin aika paljon tommonen vaikutti vaan siihen öljyn määrään. Olihan tuossa nuo pitkät nuo letkutkin ja sun muuta. Niin. Mutta joo, eipä tässä nyt sen enempää sitten. Toivottavasti ei vuoda enää mistään. No nyt on taas nastat tuolla alla ja ei vuoda enää öljyä yhtään. Ja täällä on nämä lisävalotkin. Sopivasti alkaa tulla lunta, kun
Just ihan naastat laitettua ja heti lunta tupruttaa. Joo, eikä et siinä muuta enää. Ei voida muuten öljyä. Enää yhtään. Se on kyllä hyvä homma. Toimiva ratkaisu ja tuntui jotenkin auto toimimaan paremmin kuin laittoi sen, niin en tiedä. Ei ainakaan kertaakaan ollut ongelmia minkään sensorin kanssa vielä. Onhan tää tietty kylmäkin nyt.